No niin, täällä on Henri lempi puuhissa. Kuuluko tää harjoitusohjelmaan tää puihin kiipeileminen? Tää on merkitty sinne. Ihan sopittu. Ykkösellä alas sitä niin. Täällä ollaan harjoituskeskuksessa. Korkean paikan leirillä. Henri laskeutuu sitä Alppimajasta. Tuolla on meidän kämppä. Tuosta sun kamera sellainen. Kuvaan tolleen, mä kävelen tänne sisälle. Tässä lukee, että se on rakentunut 1809 suunnilleen tää kämppä. Kohtalaisen vanha. Mennään sisälle. Henri huone jälkeen nää kyllä. Tämän näköistä täällä pitäisi olla. Pidäkö ne yhteen elukka toihin kerrokseen? Ne kiravit on siinä lähellä kyllä. Vitsi ne näkyy vierestä, 5 metriä. Mä juoksin takaisin sen kiravien luo. Näetkö sä ne? Joo. Ne oli seiso, kun mä menin sitten sillä lailla, kun mä näin, että tuolla on, niin kiippailin sillä lailla, niin mä olin ihan 10 metrin päässä. Joo. Tää on paras lenkki tää, mitä ne on. Se on toi joku 5,5-6 kilometriä lenkki. Joo. Koko aika ihan juosta. Mitä arska oli? Mitä sä olit, kun mä menin tästä rankeen? Älä lähdet tonne sitten. Naistentanssi ei voi mennä kysyyn kesällä, niin kyllä mä ihan heteron mennessä on siellä. Siellä, niin, mutta täällä on eri. Köydästen maitopoikakisassa, niin ei vielä ole kukaan tullut hamuksi. Vaikka ei päästy edes maitopoikakisaa. 5 jätkää yritti, niin kaikki ollaan liian vanhoja kulma saada. 5 jätkää ilmoittauduttiin, viime vuonna oli maitopoikakisan Kari. Olisi monta köydästä. Kari joku, tankokuningas Kari joku. Viiraneva. Niin. Jätkä sanoi, että olette liian vanhoja, mä sitä elän nyt jumalaa. Ruksi kuusen paljon. No sit me lähdettiin jumalaa. Mistä tää kellot käyntiin? Toi pikkuu 100 vai? Manninen. Kangasniemen kalski. Ei oo enää. Van. Voi olla tosta alkaa joku peli vaan. Yhdessä. Vitu myöhä. Tää on aika pokeri. Koska... pokeri. Aidos. Tää on pelkki mustia. Tuo työmmän näköinen valkoinen pelipuku ja vihreät sukat. Kato. Mikä se oli? Toisen jalan kautta. Miksi se jalan kautta? Meillä oli chippi. Ihan vipa niiden. Ei puhaa. Chippi, oliko chippi? Vai miksi jalan kautta? Oli.
Uvuoro. Joo. Vaan näin hän jälkeen vai? Joo. Vaikea niinku mieltää, ellei niinku tota hapenottoa niinku huomioi, niin ei olisi korkeaa. Aivan. Tää kaveri rattelee. Maajoukkue valmistautuu kovaan koitokseen. Henri Manninen. Tällä niin olisi ollut paari. Niin joo. Tää on paari ne on. Eikä neljän lyönnin, se ihanne vai? Sinne meni. Fuck! Oli vähän huono osuma. Se asuu vähän heikosti siihen.